Päivää taas kaikille ja oikein aurinkoiset talviset terveiset Omanauta-hankkeesta. Tänään ollaan taas fyysisesti täällä Kannuksessa ja minun nimeni on Maarit Kärki ja tässä Omanauta-hankkeessa teen hommia täällä KP-edussa. Ja aurinkoinen päivä on ainakin Keski-Pohjanmaalla ja aika kylmä oli aamukin ja minä olen tänä päivänä saatu tänne vieraaksi asiantuntija Heidi Lehkonen, ProAgria Keski-Pohjanmaalta. Mitenkäs Heidi aamu, lähtikö auto käyntiin? Kyllä se käyntiin lähti, miinus 20 näytti mittari, että kylmää meinas olla, mutta kyllä se sieltä. Joo. Käyntiin lähti ja pääsi matkaan. Aika yllättävän kylmä aamu oli, mutta kaunis kevätpäivä on täällä Kannuksessa. Ja pitkästä aikaa ollaan taas Omanaudan päiväkahvien äärellä. Ja tämän päivän aiheena meillä on säilörehuanalyysin tulkinta. Ja tarkoitus on nyt vähän käydä ihan yksityiskohtaisesti niitä, mitä kaikkia lukuja ja mitä asioita tuo säilörehuanalyysi kertoo, miten sitä todella sitten pitäisi tulkita ja mitä sen vaikutukset on tuonne ruokintaan. Ja meillä on ollut aika haastavia kesiä tässä useampikin, eli siellä varmaan löytyy aika monenlaisiakin analyysejä, vai miten näkyy teidän ruokintasuunnittelussa? No joo, laajasta laitaa voi sanoa näin, että joka päivä tulee erilaisia analyysejä edelleen vastaan, että ei samanlaista päivää eikä analyysiä. Joo, ja aina ne yllättää, että miten nämä voi olla tällaisia. Kyllä, mutta sitten on ihan kiva välillä, kun sieltä tulee niitä hyviäkin rehuja vastaan, että ei aina ole pelkkiä haasteita. Joo, kyllä vaan. Ja säilörehuanalysointiahan meidän pääasiassa tekee Valio omille asiakastiloille ja sitten Seila Seinäjoen laboratorio taitaa olla sitten toinen keskeinen toimintapaikka. Joo, nämä on niin ne kaksi yleisintä, mitä yleensä on. Tietysti maidontuottajat käyttää näitä sitten. Joo. Toki muitakin vaihtoehtoja löytyy, mutta nämä on ne yleisintä. Kyllä. Joo, ja nyt tosiaan ihan näiden haastavien kesien ja erinäköisten analyysien vuoksikin, niin tuossa tuli vähän toiveita, että vielä käytäisi vähän niitä yksityiskohtia, että mitä ne analyysit kertoo, ja varmaan sitten vähän kerrot tosiaan, että miten säilörehuanalyysiä pitäisi nyt sitten tehdä, ja saataisiin ne niin kuin tehokkaasti hyödynnettyä. Ja te siellä, kuulijat siellä maakunnassa, niin meillä edelleen tuo chatti toimii, eli tuonne chatin riville voitte sitten heittää sinne kysymyksiä ja kommentteja tässä Heidin esityksen aikana, ja me aina tuossa välillä sitten katsotaan sopivassa välissä, vastaillaan niihin ja luetaan kommentteja. Ja tämä luentohan tallennetaan, eli tässä tulee sitten videotallenne, ja se on sitten myöhemmin katsottavissa siellä Omanauta YouTube-kanavalla. Mutta eiköhän me lähdetä purkamaan päivän aihetta ja annetaan estraadi Heidille ja syvennytään sinne mielenkiintoisen säilörehuanalyysin maailmaan. Olepa hyvä, Heidi. Kiitos. Joo, tosiaan on Lehkosen Heidi ja ProAgria Keski-Pohjanmaa on työnantaja. Ja tosiaan siellä nyt 10 vuotta sitten suunnilleen vähän reilu on siellä aloittanut nämä hommat. Ja ruokinta kuuluu niin kuin lähestulkoon jokapäiväiseen hommaan, eli siitä on nyt kokemusta aika paljon. Ja lähdetään nyt ihan sillä lailla etenemään tästä eteenpäin, eli käsitellään noita aiheita periaatteessa pala kerrallaan, mennään tuota säilörehuanalyysiä läpi ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja tosiaan, jos tulee niitä kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä vaan sinne väliin, koitan vastata parhaani mukaan, ja jos ei vastausta löydy, niin selvitellään ja ilmoitellaan myöhemmin sitten. Mutta lähdetäänpäs tästä etenemään. Eli ehkä tämä on niinku se perus, mihin haluaisin, että jokainen kiinnittäisi huomiota, on nimenomaan juuri nämä saatteen tiedot. Kun täytetään siitä analyysistä tai siitä rehunäytteestä nämä tiedot, niin olisi hyvin oleellista, että sieltä löytyisi nämä rehun satotiedot, eli onko se ykköstä, kakkosta, kolmosta. Että jos se sieltä puuttuu, niin se lasketaan yleensä tuon ykkössadon mukaan. Rehulajilla on merkitystä, eli lähinnä tuohon syönti-indeksin laskentaan. Eli sekin kannattaa sinne sitten merkata, että on eri asia, onko se pelkkää nurmea vai onko se jotain palkokasvipitoista rehua. Ja tosiaan tässä nyt näkyykin, on Valio Arturin
oma tämä pohja, sitten on myös Eurofinssin ja Seilabin, eli ne on vähän erinäköisiä, mutta yleensä sieltä löytyy kyllä kaikista ihan samat kohdat sitten, mitä täytellään. Eli aloitetaan tästä säilönnällisestä laadusta. Eli tämä happamuus, eli pH, on siellä tämä ensimmäinen kohta yleensä, mitä katsotaan. Eli tämähän tarkoitus on estää sitä rehua pilaavien mikrobien toimintaa ja minimoida sitä hävikkiä. Ja oikeastaan tämmöisiä tavoitearvoja, mitä tässä nyt voidaan katsoa, näissä oikeastaan kaikissa nyt näkyy sitten, on tämä vihreä, keltainen ja punainen laatikko. Eli sieltä saa jo heti sitten äkkiä sitä tietoa, että ollaanko nyt millä tavoitealueella, että ollaanko myös huonoon vai hyvään suuntaan. Ja tosiaan kuiva-aineen mukaan nämä tavoitteet yleensä sinne on laitettu. Eli periaatteessa, jos pH laskee tuonne alle 3,75, niin silloin sinne yleensä on mennyt vähän liikaa sitä säilöntäainetta. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se maittavuus siinä rehussa laskee, ja sitä mukaan sitten tietysti vähentää sitä syöntiä ja maitotuotosta. Ja sitten taas, jos se lähtee menemään tuonne reilusti yli 4,5 tuo pH, niin se taas tarkoitti sitten sitä, että on vähän liian vähäisen sitä säilöntäainetta sinne mennyt. Eli siinä vaiheessa kannattaa tietysti tarkistaa sitten, että hapottimet ja muut toimii kunnolla. Ja tietysti se rehumäärien punnitseminen, että oikeasti tiedetään, että paljonko siellä sitä on sitä massaa, ja sen mukaan sitten määritellään se, että paljonko sinne sitä säilöntäainetta laitetaan. Sitten ammoniakkityyppi ja liukonen typpi. Otin nämä tähän ihan peräkkäin, koska vähän toisiinsa rinnastaen näitä voidaan katsoa. Eli ammoniakkityyppi kuvaa sitä rehun valkuaisen laatua. Ja tietysti se, että jos tämä ammoniakkiluku lähtee siellä nyt hyvinkin korkeaksi nousemaan, niin yleensä se valkuaisen laatu on silloin aika lailla heikentynyt. Ja sitä mukaan sitten tietysti vähentää sitä rehun syöntiä ja maitotuotosta. Et hyvä tavoite olisi tietysti se, että se olisi tuolla alle 70. Yleensä se on silloin niin hyvin säilynyttä rehua. Ja nykyään robottitiloille suositellaan, että se olisi alle 40, eli tällä on vaikutusta kuitenkin siihen liikkeeseen, varsinkin robottitiloille, ja sillä on iso merkitys. Ja tässä se, että jos tämä luku lähtee tosiaan nousemaan, niin siellä yleensä sitten se, että pH on liian matala, liian korkea, ja tosiaan se rehun tiivistäminen, peittäminen ja painotus ei nyt sitten aivan ole mennyt kaikki oppikirjan ohjeiden mukaan. Sitten liukoinen typpi kuvaa sitä rehun valkoisen laatua. Eli mitä pidemmälle se rehukäyminen etenee, niin sitä korkeampi se arvo yleensä on. Ja sitten jos se lähtee tuonne huitelemaan yli 500, tässä nyt punaisella on jo yli 600, mutta itse pian tuota 500 rajana, että kyllä sillä on jo sitten vaikutusta siihen rehun maittavuuteen ja sitä mukaan sinne syöntiin sitten. Ja yleensä se maitotuotos kyllä lähtee sitten laskemaan, koska ei sitä rehua vain syödä sitten niin paljon. Ja siellä tosiaan se edelleen se säilöntäaineen määrä siellä vaikuttaa tähän myös. Ja sitä mukaan sitten, että jos säilörehussa on vähän sokereita, eli on kaadettu aikaisin aamulla, siellä on matalat sokerit, niin sitten yleensä tulee tätä virhekäymistä. Eli siinä sitten ei vain toimi asiat oikein siellä jatkossa sitten, kun se on säilötty. Maito- ja muurahaishappo. Tämän luvun tarkoitus on kuvata sitä käymisen voimakkuutta ja sitä säilöntäaineen määrää siellä rehussa. Eli nämä on niitä rehua säilyttäviä happoja. Ja näitä tietysti olisi ihan hyvä, että siellä nyt sopivasti olisi, että tosiaan se käyminen toimii oikealla tasolla ja saadaan sitten hyvälaatuista säilörehua myöhäisemmässäkin vaiheessa. Ja tässähän on hyvä sitten huomioida tietysti se, että kun käytetään IV-happoa tai sitten näitä biologisia säilöntäaineita, niin varsinkin tuon biologisen säilöntäaineen kanssa olisi hyvä, että siellä sitä sokeria on, koska tarvitaan siihen käymiseen. Muuten ei oikein taho pelittää nämä aineet sitten.
Ja tässä on samalla lailla, että jos luvut lähtevät nousemaan oikein korkeaksi, niin se edelleen vähentää sitä rehun syöntiä ja sitä mukaan sitä maitotuotosta. Eli sillä säilönnällisellä laadulla on suuri merkitys tähän syöntiin. Vaihtuvat rasvahapot kuvaa sitten taas sitä rehussa tapahtunutta sivu- ja virhekäymisen määrää. Eli vaihtuvat rasvahapot on etikka, voi ja propionihappo. Ja tosiaan siellä taas siihen maittavuuteen sillä on vaikutusta ja sitä mukaan syöntiin ja maitotuotokseen. Ja tosiaan se, että jos lähtee tämä määrä, näiden määrä nousemaan siellä rehussa, niin yleensä myös maidon rasva- ja valkuaispitoisuudet laskee. Ja tässä tosiaan tavoitteena olisi se, että rasvahappojen määrä olisi alle 20 grammaa kilossa kuiva-ainetta. Robottitilalle suositellaan jopa sitä alle 10. Ja tosiaan se, että jos ne luvut siellä nyt lähtee nousemaan tai analyysissä on korkealla, niin kannattaa miettiä sitten sitä, että onko siinä korjuvaiheessa jo tullut jotain ongelmaa. Eli onko niittokorkeus sopiva. Tietysti karhottimen säädöt, ettei sinne nyt sitten, että jos muuten niitto olisi mennyt kohilleen, mutta karhottamalla sinne sitten saa maata sekaan, niin se lähtee sitten nousemaan nämä luvut. Ja yksi tavallaan, mistä myös voi seurata sitä, että olisiko siellä mahdollisesti sitä maata siellä seassa, niin on se tuhkaluku, mikä löytyy. Sitä ei ole nyt tässä erikseen eritelty, mutta tuhkaluku on, että jos menee yli 100 ne arvot siellä, niin silloin yleensä siellä on kyllä maata jo sitten seassa. Ja sitten toinen vaihtoehto on se, että siellä on ilmaa siellä rehussa. Eli ei ole tehty kunnolla painotusta, ei ole taumalla liian kiire tai siilolla liian kiire, ei ehditä kunnolla sitten polkea sitä ja sinne jää sitä ilmaa sitten väliin. Tietysti se, että jos on oikein kuivainen, korkea kuivaa rehua, niin sitä on tahtoo olla vähän hankala tietysti sitten saajakkaan tiiviisti sinne. Mutta säilöntäaineen määrä tietysti huomioi jo sitten tässä vaiheessa myös. Sokeri on semmoinen luku, joka periaatteessa siitäkin aika lailla voi päätellä jo sitä, että missä vaiheessa vuorokautta rehu on säilörehu kaadettu. Eli jos tehdään myöhään iltapäivällä kaadetaan, niin monesti sokerit on sitten jo huomattavasti korkeammat. Mutta tosiaan se jäännössokeri siellä kuvaa sitä käymisen voimakkuutta. Ja toisaalta sinne tarvitaan sitä sokeria, jotta se käymisprosessi siellä toimii sitten oikein näiden säilöntäaineiden kanssa. Siihen tietysti vaikuttaa sitten ihan nämä kasvilajikkeet ja tietysti sitten voimakas typpilannoitus sitä pienentää ja sitten kylmyyshalla. Näitä nyt on tässä parin kesän aikana ollut ehkä vähän viileää muutenkin, niin saattaa olla sitten se, että tosiaan siellä sokerit nousee sen takia. Ja yleensä se, että jos tuo sokeripitoisuus ylittää 150, niin siinä vaiheessa ruokinnassa olisi tietysti hyvä tarkistaa sitten, että tuota kuitua on riittävästi. Että pysyy pötsit sitten kunnossa, ettei tule ongelmaa sitä kautta. Ja täälläkin sitten tietysti se säilöntäaineen valinta on suurella merkityksellä sitten, että jos on oikein märkää rehua, niin kuin nyt on parina kesänä ollut, niin se ei välttämättä noilla biologisilla säilöntäaineilla, sillä se sokeripitoisuus ei sitten riitä sitten siihen, että ne biologiset säilöntäaineet toimisivat oikein, ja silloin se riski siihen virhekäymiseen kasvaa. Mutta toki näissäkin kehitystä on tapahtunut, ja nykyään löytyy tietääkseni sellaisikin biologisia säilöntäaineita, joita voidaan myös käyttää niin kuin märälläkin rehulla, mutta nämä on sitten asia erikseen vielä. Sitten tietysti tästä säilönnällisestä laadusta, niin analyysituloksethan ei kerro sitä, kuinka paljon siellä voi olla hiivoja tai hometta. Ja se, että onko siellä sitä pilaantunutta rehua esimerkiksi reunoilla. Niin kuin tässä nyt näkyy näistä kuvista, niin vaihtoehtoja löytyy monenlaista. Eli sinne on päässyt ilmaa ehkä jostain välistä, niin pilaantunutta rehua on sitten hometta tuossa päällä. Ja sitten on tehty ihan auma tuohon pellolle, niin siellä näkyy, että puristennesteet on jäänyt tuohon ympärille ja sitä mukaan varmasti sitten pilaantuu tuosta sitä rehua.
Eli on hyvin tärkeää, että niitä aistinvaraisia havaintoja tehdään siellä varastoilla, eikä missään nimessä sitä pilaantunutta tai homeista rehua vie sitten niille eläimille sinne navetalle. Et pyritään poistamaan ne sieltä. Ja toki se, että tämä kaikki on sitten sitä hävikkiä. Eli kannattaa oikeasti käyttää aikaa ja huolella tehdä sitten tämä, että säilöntäainetta on riittävästi ja oikeanlaista, painotus ja muut peittämiset menee sitten oikean opin mukaan. Että turhaan tehdään työtä, jos sitten lopputulos on tämä, että siellä on kuitenkin pilaantunutta rehua ja se joudutaan kelekkoon johonkin mehtän laitaan sitten. Se on sitä hukkaa. Tässä ihan vain tämmöinen pieni näppitieto tänne väliin. Eli tässä on nyt vaihtoehtona suunnilleen samalla D-arvolla olevaa säilörehua, mutta toisessa tämä säilönnällinen laatu on ollut epävakaata, jolloin ihan euroissa laskettuna sitten tämä maitotuotto miinus rehukustannus euro per lehmä per päivä, niin tässä nähdään, että 40 lehmän karjassa se tietää 5000 euroa pienempää tuloa sieltä, ja 100 lehmän karjassa se tekee jo 13 000 euroa. Eli ei tämä ole mikään pikkujuttu, että no jos se nyt sattuu olemaan vähän huonoa se rehu. Ja kun yleensä se menee sillä lailla, että jos säilönnällinen laatu on huono, niin sitä ei juuri millään hirveästi korjata. Ruokinnallisen laadun vielä voi väkirehuilla kivennäisillä korjata, mutta tämä säilönnällinen laatu tahtoo olla vähän se, että siihen ei juuri korjauskeinoja ihan valtavasti ole, että se on sitä hukkaa. Euroksi muutettuna se ehkä menee sinne päähänkin sitten, että sillä on merkitystä. Sitten tämä ruokinnallinen laatu. Eli siihen vaikuttaa tietysti nämä nurmikasvilajikkeet, sijoissuhteet, laitetaanko sinne apilaa mukaan, onko se pelkkää nurminataa, mitä lie. Näitähän vaihtoehtoja löytyy ja nämä peltopuolen ihmiset tietää niistä vielä enemmän, että minä en näihin ota sen enempää kantaa. Sitten tietysti, jos siellä on valtavasti rikkakasveja, vaikuttaa lähinnä tuonne kivennäispuolelle, mutta tietysti myös sinne syöntiin sitten sitä kautta. Lannoituksella on merkitystä, korjuajankohta ja tietysti sitten se korjuun onnistuminen, minkälaiset kelit siellä on. Ja sitten tämä säilöntä ja varastointi, että saadaan sitten hyvää rehua jatkossakin sinne, että ei ryssitä niin sanotusti sitä hommaa sitten enää tässä vaiheessa. Ja tietysti se, että niitä näytteitä sitten otettaisiin, että tiedetään, mitä rehuja syötetään millekin eläinryhmälle. Eli minulle ei ainakaan riitä, jos minun pitää tehdä ruokintasuunnitelma, että sanotaan, että no on se ihan hyvä tee vaan jollakin taulukkoarvoilla, niin minä en edes tee. Eli pitää olla näytteet, että oikeasti tiedetään, mitä ne rehut siellä on. Ja tosiaan ajatellaan joku tuommoinen iso siilo tai auma, niin ei se riitä, että otetaan alusta näyte, vaan kyllä siinä, jos sitä syötetään 3 kuukautta, niin kyllä nyt vähintään niin kerran kuussa se näyte sieltä kannattaa sitten ottaa. Että tarkistetaan sitä, että muutoksia kuitenkin saattaa tulla, koska rehua tehdään eri lohkoilta, niin eihän se samanlaista jokaiselta ole. Sitten mennään tosiaan näihin ruokinnallisiin arvoihin. Eli tämä D-arvohan on se, mistä puhutaan ehkä kaikista eniten. Ja tietysti se onkin tämmöinen tärkein yksittäinen analyysiarvo, millä saadaan tähän tavallaan tietoa siitä tuotantovaikutuksesta. Eli se kertoo sen rehun sulavan orgaanisen aineen määrän, eli sen sulavuuden. Ja tosiaan se, että jos on kyse vapaasta säilörehuruokinnasta, niin 1 prosenttiyksikön parannus tässä D-arvossa lisää sitä rehun kuiva-ainesyöntiä noin 0,17 kiloa ja toisaalta maitotuotosta sitten sen 0,5 kiloa päivässä. Mutta tässäkään ei kannata lähteä pilviä kurkottelemaan, eli optimi olisi kuitenkin tuo 680-700 grammaa kilossa kuiva-ainetta, mikäli tietysti se rehuala ei sitten rajoita sitä tuotantoa, että on pakko yrittää saada massaa, jos sitä on muuten vähän, niin sitten tehdään hieman alemmilla arvoilla, mutta että saadaan määrällisesti enemmän. Mutta tosiaan se, että jos tässäkin D-arvo lähtee huitelemaan tosiaan, niin kuin nyt, jos esimerkiksi viime
kesänä ajattelin, että juhannuksena tehtiin rehu, niin siellä saattoi olla TRV jopa 750, joka kyllä sitten tarkoitti suoraan sitä, että siellä ei todellakaan sitten sitä kuitua ollut juurikaan ja ongelmia tulee sitten sitä kautta. Ja määrällisestikään sitä rehua ei sitten hirveästi tullut. Mutta tosiaan se, että tällä periaatteessa pystytään sitä määrittämään sitä korjuaikaa, eli kannattaa ottaa niitä korjuaikanäytteitä. Sillä pystytään niin kuin määrittämään sitä, että saataisiin mahdollisimman hyvää rehua sitten sieltä pellolta niille eläimille. Että ei hätäiltäisi kuitenkaan. Sitten ihan vaan se, että se on ennenkin tehty juhannusaattona, niin se tehdään nytkin. Ja tosiaan, no tietysti sää määrittää paljon tässäkin, mutta no, mennään sillä, millä mennään, mutta kaikkiin ei voi vaikuttaa, mutta ainakin voi pikkusen selvitellä jo etukäteen, että minkälaista rehua sieltä on tulossa. Ja ylipäätänsä niin kuin, tavallaan tuon D-arvotavoitteen niin kuin eläinryhmittäin, jos ajattelee, niin tietysti tätä optimaalista rehua niin lypsäville lehmille, kasvaville, vasikoille ja hiehoille, niin se on oikein hyvä niille, mutta sitten taas umpilehmät ja tiineet, hiehot, ne ei sitä energiaa sinne tarvii, niin se voi olla tuommoinen 650 sitten. Toki siellä pitää huolehtia sitten tästä raakavalkuaistasosta, että se pysyy tuolla sajassa 20, eli ei nyt ala mitään höpöhöpöheinää niille kuitenkaan sitten syötä. Kuiva-aine. Tietysti nyt varsinkin viime kesänäkin tuli aika märkiä rehuja, mutta niin siinä tietysti ongelma tulee siinä, että jos on oikein märkää, niin sitä virhekäymistä tulee siellä. Ja sitten toisaalta, että jos on oikein kuivaa, niin sitten on tämä homehtuminen ja jälkilämpenemisriski olemassa. Ja tietysti nyt, että jos paaleihin tehtiin märkää rehua, niin sitten pakkaset on oma ongelmansa, että ne on sitten niin jäässä ne paalit, että niitä ei taho, jos ei niitä sulamaan saa johonkin, niin hankalaa on syöttäminen sitten siinä vaiheessa. Mutta periaatteessa tavoitearvo olisi kuitenkin tuolla tuoreella rehulla se 220-250. Ja sitten esikuivatuilla rehuilla, laakasiiloille ja aumoille suositellaan tuommoista 250-350 grammaa kilossa. Tornirehu yleensä on kuivempaa ja pyörävaaleilla tuo 350-450 väli olisi semmoinen, että ne ei nyt aivan siihen ankkajäähän vetäisi sitten kovilla pakkasilla. Ja tietysti se, että jos on oikein kuivaa se rehu, niin se on tosiaan hankala tiivistää ja se käyminen vähenee, niin siinä sitten tosiaan se oikean säilöntäaineen valinta on sitten avainasemassa. Ja sitten toisaalta, jos on oikein märkää rehua, niin sitten tämä puristeneste on siellä sitten yksi ongelma, eli sitten tulee sinne säilönnällisen laadun puolelle sitten tulee niitä ongelmia, että varsinkin baaleilla, että jos esimerkiksi ei käytetä mitään säilöntäainetta, niin kuin jotkut tekee, niin tietysti siinä sitten, että jos se puristeneste kuitenkin jää sinne baaliin, niin yleensä sitten hyvissä ajoin esimerkiksi nostaa lavojen päälle ja baalin pohja auki, että sieltä sitten se ylimääräinen neste poistuisi siinä vaiheessa, että turha sitä sinne navettaankaan on viedä. Mutta nämä on niitä omia valintoja, mitä tehdään. Raakavalkuainen on sitten tavallaan se, että joka tietysti siinä ruokinnassa sillä on oma merkityksensä. Tiedetään, että minkälaisia sitten väkirehuja sinne otetaan kaveriksi sitten siinä vaiheessa, kun tietään tämä raakavalkuainen. Ja tietysti se, että typpilannoituksella sitä saadaan nostettua, sitä tasoa yleensä sieltä ja sitten aikaistetaan sitä korjuuta. Mutta tietysti tässäkin sitten se, että järjen kanssa miettiä näitä, että ei sitä nyt ihan vaan sen takia kannata tosi aikaisin sitä rehua tehdä, että saataisiin korkeat raakavalkuaispitoisuudet. Loppupeleissä pötsin tarpeisiin riittää tuo 130 grammaa kilossa kuiva-ainetta, että se ei enempää tarvi toimijakseen, mutta sitten tosiaan sitä maitotuotostahan sinne haetaan sitten hieman korkeammilla arvoilla, mutta periaatteessa 170 on se katto, ettei nyt hirveän paljon korkeampaa oikeasti ei sille ole tarvetta. Ja tosiaan tässä se satomäärän kartoitus lannoituksen kannalta ajateltuna, niin sillä periaatteessa voidaan sitten sinne vaikuttaa.
Sitten nämä kuituasiat, eli tämä solun seinäkuitu, eli NDF, on nimenomaan sitä, kuvaa sitä soluseinämän aineksen määrää siellä. Ja tosiaan se, että yleensä ajatellaan, että koko rehuannoksen se karkea rehun kuituminimi on se 250, eli tavallaan sen se pötsi vaatii toimijakseen. Että jos lähdetään meneen alemmille luvuille, niin siellä sitten on se hapanpötsin mahdollisuus ynnä muut ongelmat sitten sitä kautta sinne tulee. Ja tietysti sitten, että jos jostain syystä nyt mennään tosi korkeilla tai alhaisilla määrillä, niin yleensä se on se korjuajankohta, jolla siihen voidaan vaikuttaa. Ja sitten tietysti ne kasvilajivalinnat siellä. Sitten tämä sulamaton kuitu, sitä nyt pikkuhiljaa alkaa jokaisella olla nyt määriteltynä. Aikaisemmin ei tainnut olla kuin Valiolla, mutta nyt Seilappikin analysoi tätä sulamatonta kuitua. Eli sulamaton kuituhan on se niin sanottu jarrukuitu, tälle suomeksi sanottuna. Eli tavoitearvo olisi tuolla 60-90, mutta esimerkiksi ruokintaa tehessä minä katson, että se pysyy tuolla yli 3-5. Että tavallaan se, että jos lähtee oikein korkeaksi menemään esimerkiksi koko viljasäilörehussa ja tämmöisissä, monesti tämä sulamaton kuitu on korkea, voi olla jopa yli 100-150. Sehän tarkoittaa vain sitä, että se pötsi täyttyy huomattavasti nopeammin ja se syönti vähenee. Eli sitä määrällisesti ei mene sitä säilörehua sitten sinne paljon. Sitten taas, jos se on matala, eli jos se koko dietissäkin jää tuonne alle 3-5, niin sehän tarkoittaa vaan sitten sitä, että se tulee tosi nopeaa sieltä läpi. Eli toisin sanoen, eihän se lehmä ehdi hyödyntää sitä kaikkea, mitä siinä rehussa, jos muuten arvot olisi hyvät, mutta sitä menee sitten hukkaan, koska se tulee sieltä niin nopeasti läpi. Ja tietysti sitten, että ruokinnassa katsotaan, että ei sitä tärkkelystä nyt ainakaan sinne sitten ihan valtavasti lykätä, että se pötsin kannalta sitten toimi se yhdistelmä. Mutta tosiaan, jos se on siellä sopivalla tavoitealueella, niin silloin lehmä syö paljon, se lypsää hyvin ja se pötsi pysyy terveen. Energia-arvohan kuvaa sitä muuntokelpoisen energian määrää siellä rehussa. Ja tosiaan, tämä on oikeastaan semmoinen yksi, mitä itse seuraan tosi paljon noissa analyyseissa, koska tästä oikeastaan tietää sitten sen täydennyksen valinnan sinne, että jos siellä on tosi matalat energia-arvot, niin sinne tarvitaan sitten energiapitoisempaa rehua kaveriksi, jotta pystytään säilyttämään se tietty tuotostaso. Ja tässäkin tosiaan energia-arvo vaikuttaa se korjuuajan kohta, eli edelleen ne korjuaikanäytteet olisi tärkeitä, että saadaan mahdollisimman hyvää rehua sieltä sitten. OIV ja PVT on sitten näitä valkuaisen riittävyyttä ja koostumusta kuvaavia lukuja. Eli OIV on ohutsuolesta imeytyvät aminohapot. Ja tosiaan ne sisältää sen pötsissä muodostuvan mikrobivalkuaisen ja pötsin ohittavan niin sanotun ohitusvalkuaisen. Ja siihen laskentaan tarvitaan se D-arvo, raakavalkuaispitoisuus ja raakavalkuaisen pötsihajouvuus. Eli nämä on semmoisia, mitä määritetään sitten tuolla. Näitä ei ihan itse voi tehdä. Mutta yleensä niin kun arvot on tuolla 80-85, niin se olisi ihan hyvällä tasolla tuossa OIV:ssä. PVT kuvaa sitten taas tätä rehun valkuaisen riittävyyttä siellä pötsissä. Ja ylipäätään se siihen pötsin tarpeisiin riittäisi, että se ruokinnan PVT-taso olisi niin kuin nolla. Ei miinuksella, mutta siinä nollan mieluummin vähän plussan puolella. Ja yleensä säilörehussa se pyörii tuolla 14-46 välillä. Toki vaihteluja löytyy, että esimerkiksi se sama koko viljasäilörehu, mistä tuossa aikaisemmin oli puhetta, niin siellä se voi olla jopa miinuksella ja viljoissa se onkin miinuksella. Mutta tämä nyt vain sitten huolehditaan siinä ruokinnan suunnittelussa sitten, että se koko dietin PVT-arvo pysyy siellä nollaan niin sanotusti paremmalla puolella. Sitten tämä syöntiindeksi kuvaa sitä rehun syöntipotentiaalia. Tietysti sillä eholla, että sitä rehua on vapaasti saatavilla.
Ja siihen vaikuttaa sitten D-arvo, käymislaatu, eli lähinnä ne happojen määrät. Sitten tietysti kuiva-aine ja kuitupitoisuus sekä kasvimateriaali ja jälkikasvun osuus. Eli niin kuin siellä ihan ensimmäisen dian kohdalla sanoin, niin siihen näytesaatteeseen kannattaa merkata se satotieto. Eli se vaikuttaa tähän syöntiindeksin laskentaan sitten. Ja yleensä ne on tuolla 9-10 välillä, heittelee monesti nämä arvot. Mutta tosiaan se, että jos se 10 pisteen muutos vastaa noin 1 kuiva-ainekilon syöntimäärää ja sitä mukaan taas 1,4 kilon maitotuotosta. Eli syöntiindeksillä näkee aika lailla suoraan sitten, että minkälaista maitotuotosta sieltä olisi odotettavissa. Tietysti tämä kerhon määrähän ei muutu sitten, että sen voi siinä katsoa, että mitä parempi syöntiindeksi, niin sen enemmän sieltä pitäisi maitoa tulla. Sitten mennään näihin kivennäisiin ja hiveän aineisiin, vai oliko jollakin kysymystä noihin aikaisempiin? Ilmeisesti ei, kun aika hiljaista on ollut. Mutta tosiaan kivennäisanalyysit. Tähän asti on ollut olemassa on suppea-analyysi ja on laaja kivennäisanalyysi. Eli suppea-analyysihan käsittää kalsiumin, fosforin ja kaaliumin. Ja laaja sitten sinne tulee nämä loput, magnesium, natrium, kupari, mangaani, sinkki, rauta ja seleeni tulee sitten sinne määritykseen mukaan. Tai itse asiassa seleenihän pitää merkata erikseen, eli se ei kuulu siihen laajaankaan itse asiassa. Se pitää merkata erikseen sinne näytesaatteelle. Mutta tähänhän nyt on tulossa muutos esimerkiksi valiolla nyt 1.4. He rupeaa itse analysoimaan nuo kivennäiset myös. Eli siihen tulee se muutos, että niin sanottu suppea kivennäisanalyysi jää kokonaan pois ja tulee vain yksi kivennäisanalyysi laaja, joka sitten pitää sisällään kaikki muut paitsi tuo natriumin. Se jää pois, mutta se on myös erikseen sieltä määritettävissä. Ja oliko nyt vähän reilu 9 euroa, kohan sille tulee nyt sille kivennäisanalyysille sitten hintaa. Eli sehän ehdottomasti kannattaa nyt sitten jatkossa ottaa kaikista rehuista merkata sinne tämä kivennäisanalyysi. Tavoitearvoja esimerkiksi kalsiumilla, niin suositus olisi, että se olisi tuolla 3 ja 5 väliin. Fosfori saisi olla 2,8-3,5. Kaalium 20-30. Magnesium 2-2,5. Ja nimenomaan nyt tämän magnesiumin kohdalla varsinkin, niin täytyy sanoa, että melkein kaikki rehuanalyysit, mitä nyt on katsonut läpi, niin kaikissa magnesiumit on ollut nyt tosi matalat. Eli senkin tähän, niin ottakaa niitä laajoja kivennäisanalyysejä, että osataan sitten täydentää sitä kivennäisruokintaa oikein. Ja tosiaan sitten nämä hivenaineet, kupari, mangaani, sinkki, rauta, seleeni, niin nämähän vaikuttaa paljon myös sinne hedelmällisyyspuolelle. Eli jos siellä on sitten ongelmia, niin nämä kannattaa määrittää, jotta voidaan sitten niitä hivenaineitakin sinne lisätä sitten tarvittaessa, jos niistä onkin sitten ihan perusrehuissa pulaa. Sitten otin tähän ihan, että näette hieman, että minkälaisia tasoja ylipäätänsä niin eri rehulajeissa on. Eli esimerkiksi kalsium, niin apilavaltainen säilörehu, siinähän on itsessänsä jo korkea yleensä kalsiumi. Ja muut menee aika lailla noissa samoissa luvuissa, että niissä ei suuria heittoja ole tuolla. Ainoa on, että raiheina säilörehulla yleensä kaaliumarvot on niinkö korkeammat kuin muilla. Mutta muuten aika lailla samoissa tasoissa mennään. Ja näihinhän vaikuttaa sitten tietysti se maalaji ja viljavuus. Ja kun lehmä tarvitsee aina sitä kalsiumia, se tarvitsee natriumia ja useimmiten myös nykyään sitä magnesiumia, koska se vaikuttaa kaikkiin näihin aineen vaihdunnallisiin juttuihin siellä. Fosfori yleensä riittää, mutta nyt on sekin pikkuhiljaa ruvennut laskemaan niissä analyysituloksissa. Eli siihenkin nyt saa kyllä kiinnittää huomiota, että ei enää fosforitaseitten ja muiden takia sinne peltoon hirveästi saa sitä fosforia laittaa lisää, niin se pitää huolehtia sitten tuolla kivennäispuolella, että pysytään oikealla tasolla sitten, mitä se lehmä tarvitsee.
Sitten hivenistä samanlainen kuva hieman, että millä tasolla mennään. Näissä ei hirveästi eroja ole. Ja yleensä se meneekin sillä lailla, että muita siellä yleensä rehussa on ihan riittävästi ollut, mutta seleni ja sinkki on yleensä sitten semmoiset, mitä sinne lisätään. Ja nämähän on yleensä se, että jos ne näytteissäkin alkaa olemaan matalat, niin se pitää ottaa kyllä jo sitten siellä lannoitusvaiheessa sitten huomioon, että helpompi se on siellä lisätä, kun sitten koittaa ripostella siitä tästä ja tuosta pussista sinne lehmille. Sitten nyt päästään tähän niin kuin vähän itse asiaan. Eli tässä oli nyt sitä alustusta. Käytiin nuo kaikki kohdat läpi, mitä nyt löytyy niin minä osaan käyttää tätä hienoa nuolta. Eli täältä nämä nyt suunnilleen, mitä löytyy tältä puolelta, niin käytiin nyt läpi, että mitä kaikkia siellä nyt voikaan olla sitten yleensä analyysilistalta löytyy. Otin tähän ihan vaihtoehtoja, eli täältä löytyy nyt tornirehua, on pyöräpaaliin tehty, on laakasiiloon tehtyä rehua, sitten on eri D-arvoilla, löytyy vaihtelua. Ja nämä on tosiaan otettu nyt tuolta meidän ProAgria-verkkopalveluiden kautta nämä tiedot, jolloin tänne tulee suoraan ja tähän sitten näkyviin punaisella korostuu nämä luvut, jotka poikkeaa noista tavoitearvoista. Eli heti hoksaatta sieltä varmaan, että mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Sehän tässä on, että menee punaiselle sekä se, että jos on alle tuon tavoitteen tai ylitavoitteen. Eli molemmat tulee sitten punaisella tuonne. Jos lähdetään vaikka tuosta ensimmäisestä näytteestä, on torniin säilöttyä. Tämä on kesän satoa, eli kakkossatoa. Kuiva-aine olisi ihan OK, 300. D-arvo on nyt vähän matalahko, 653. Ja sitä mukaan, että tämä on niin myöhään korjattua, koska sitten taas myöskin energia-arvo jää matalaksi, on vain 10,4, jolloin tässä sitten pitäisi ruokinnassa tietysti ottaa huomioon se, että todennäköisesti sinne pitäisi olla energiapitoisempaa täydennystä sitten tämän säilörehun lisäksi, jotta täytetään ne varsinkin lypsylehmillä sitten kuitenkin. Niillä energian tarve on yli 11, olisi hyvä sitten koko ruokinnan taso olla. Ja tietysti mitä matalampi nämä arvot täällä on, niin sitä korkeampi väkirehuprosentti sinne nousee sitten, kun sitä joudutaan täydentämään. Lisäksi tässä oli hieman säilönnällisessä laajussakin ongelmaa, eli no haehtuvat rasvahapot on ihan impun verran tavoitteesta. Ja sitten sokeri on ollut hieman matala. Että tässä nyt tämmöisiä pieniä, mutta kuitenkin niin säilynnällinen laatuarvosana tälle rehulle on annettu kiitettävä. Eli kuitenkaan niin nuo pienet heitot noissa luvuissa, niin se ei vaikuta tuohon lopputulokseen sitten niin paljon, että se siellä nyt hirveästi sitä syöntiä vähentäisi. Syöntiindeksi jää alle 100, eli sehän nyt johtuu tuosta matalasta D-arvosta aika lailla suoraan. Raakavalkoinen jää himpun verran alle tavoitteen, mutta periaatteessa niin kuin näin ruokinnallisella tasolla ajateltuna niin kuin tälle on tehtävissä jotain, koska säilönnällinen laatu on kuitenkin ihan hyvä, niin me pystytään täydentämään tätä hyvin. Sittenhän täällä oli sitten kivennäis, täällä on otettu laaja kivennäisanalyysi, eli täältä löytyy sekä nämä peruskivennäiset että nämä hivenet. Ja näissä sitten onkin ollut pikkusen enemmän puutteita. Äsken niin kuin sanoinkin, että fosfori alkaa nykyään olemaan vähän matala, niin täällä nyt on tosiaan vain 1,7 ollut. Myös kaaliumi on ollut matala ja sitten tosiaan tämä magnesium. Se on vain 1 ollut täällä, eli tosi matalalla tasolla, kun pitäisi olla yli 2. Ja sitten täällä on myös ollut kupari matala ja samoin rauta jää tavoitteesta. Eli tämän rehun kanssa pitäisi ottaa huomioon, että sinne saa lisää energiaa jostain, ja sitten kivennäisruokinnassa pitäisi ottaa huomioon sitten tämä, että varmasti fosforitasot sekä magnesiumtasot sitten on täynnä.
Toki tämähän kertoo jo siitä, että luultavasti siellä pellolla lannoituksessakin olisi jotain korjattavaa. Korjattavaa sitten, kun nämä arvot, varsinkin tuo kaaliumkin jää alle 20, niin siihen varmaan jo jonkunnäköistä lisää sinne pitäisi olla, mutta minä en nyt lähde peltua sen kummemmin muokkaamaan tässä vaiheessa. Mutta muuten niin kuin ok, rehu. Sitten on tosiaan seuraava on sitten pyöräpaalirehua. Tämä on ollut todella märkää. 191 on kuiva aine. Ja sitten on aivan huikea raakavalkuaine. 191. Tosi korkea raakavalkuaine, että tämä on tosi jämäkkää tavaraa, että tässä saa miettiä sitten tosiaan sen täydennysrehun kanssa, että valkuaista sinne ei ihan hirveästi tarvita lisää enää sitten tuon kaveriksi. Et energia jää hieman tavoitteesta, että 10,7. 7 on ollut toi energia. Ja syöntiindeksi on vain 8,8. No D-arvo laskee tietysti sitä, ja sitten täällä on säilönnällisen laajun kanssa. On nyt sitten ollut pikkusen enemmänkin sitä ongelmaa. Et mietin jopa tässä, hetkinen, kalsium on noin korkea kuin 5,2, että voisiko tämä olla jopa apilapitoista rehua? Saattaisi olla, koska kuitenkin D-arvo jää vähän matalaksi, mutta on tosi korkea raakavalkuaine ja korkea kalsium, että täällä saattaa olla apilaa seassa. Minä en varmaksi tätä tiedä, mulla on vain tämä analyysitieto. Et muuta en tästä tiedä, mutta nämä ovat ihan veikkauksia. Mutta tosiaan, että täällä nyt säilönnässä on niinku se ongelma tällä rehulla. Tosiaan siellä ammonekkityppi on 116, hurja määrä. Ja sitten tosiaan liukonenkin tyyppi on noussut, on melkein 700. Että tässä varmaan tulee ongelmaa sen syönnin kanssa, että tämä ei välttämättä niin kuin maistu. Maistu kyllä sitten niille lehmille. Että ja tosiaan pH:kin on yli sen 4,5. Eli tässä on tosiaan varmaan käynyt sillä lailla, että siellä on liian vähän sen sitä säilöntäainetta tai sitten ei ole ollenkaan käytetty säilöntäainetta tässä, että sen takia sitten, ja kun se on märkänä tehty, niin ei ole tahtonut oikein säilyä sitten, että hieman ongelmallinen rehu sanoisin. Mutta sekin tosiaan sitten, että tietysti tämmöisenkin rehun kanssa, että jos sitä siellä nyt on ihan valtava määrä, niin siinä ei vaan oikein juuri muu sitten auta kuin seurata sitä syöntiä ja tietysti huolehtia sitten, että jos sinne sekaan saisi hieman parempi laatusta rehua ja pikkuhiljaa koittaa syöttää siellä välissä sitten menemään tätä. Että muuta en tästä nyt oikeastaan näin äkkiseltään. Ei tule mieleen nyt. Sitten olisi laakasiiloon säilöttyä. Tämä on kevätsatoa ykköstä. Täällähän on tosiaan D-arvo on, tämä on aikaisin korjattua, kun on 7,37 tuo D-arvo, ja energiakin on huikeat 11,8. Eli tämä on aika jämähkää tavaraa kans. Ja tässä varmaan ongelmaksi ehkä tulisikin se, että kun tämä on sinällänsä niin hyvää rehua, niin väkirehuprosenttihan ei tämän kanssa kyllä nouse hirveän korkeaksi, mutta toisaalta jos lehmät tätä vain syö, niin kyllä tällä maitoa ainakin pitäisi tulla. Sokeri on ollut hiukan korkea, että tietysti se kannattaa niin kuin sitten ruokinnassa ottaa huomioon, että katsotaan, että ei siellä sitten näiden solun sisällyshiilihydraattien määrä nouse turhan korkeaksi, että sitten vain tulee ongelmia sen pötsin kanssa. Mutta muuten oikeastaan perusarvot ok. Täälläkin oli hieman sitten täällä kivennäispuolella sitten sitä korjaamisen varaa, eli täällä oli myös todella matala magnesium. Natrium on matala, toki no, se on tuossa rajoilla. Et yleensä jos kivennäisiä annetaan, niin sieltä kyllä natriumia tulee sitten mukana, että se tarve täyttyy. Ja sitten tietysti nämä hedelmällisyyspuolelle vaikuttavat kivenaineet, niin nämä on ollut myös matalat, eli kivennäisruokintaa tämän rehun kanssa pitäisi hyvinkin tarkasti laskea sitten
että varmasti kaikki täyttyy sieltä. Sitten seuraava näyte olisi myös paalirehua. Tämä on ollut himpun verran märkää. Ja tämä on taas näköjään kakkossatoa, kesäsatoa. Himpun verran märkää, myöhään korjattua, että onko kelit sitten tosiaan ollut sitten sitä luokkaa, että sinne ei vaan yksinkertaisesti ole päässyt sinne pellolle. Ja viimein kun on päästy, niin se on sitten päässyt hiukan vanhaksi, jolloin D-arvo on matala ja sitä mukaan myös tietysti energia-arvo on laskenut. Ja syöntiindeksi on tippunut tietysti, kun tuota D-arvo on sen verran matala. Toki täällä on tämän säilönnällisen laadunkin kanssa ollut sitten hiukan ongelmia. Siellä onkin tullut vain tyydyttävä arvosana sitten siihen, että siellä on tuota ammonekkityppejä on yli tuota tavoitearvojen sitten. Ja samoin haihtuvien rasvahappojen määrä on noussut. Ja sokeria on ollut tähän, että tässäkin on varmaan ollut sitten säilöntäaineen kanssa, mikä sinne nyt sitten on valittu, onko määrä ollut riittävä ja oikeanlaista. Ja tässä tosiaan näkyy sitten, että tästä on otettu vain tämä suppea kivennäisanalyysi, eli siellä näkyy vain kalsiumi, fosfori ja kaalium. Eli nyt se tärkeä magnesium jää sieltä nyt sitten puuttumaan kokonaan, ei tiedä yhtään millä tasolla se siellä rehussa on. Ja jos se onkin samaa tasoa, mitä esimerkiksi täällä on ollut, eli todella matala, niin sitten sitä ei vaan tiedetä tarkaksi ja sitten vähän semmoisella mututuntumalla ruokitaan siinä vaiheessa sitten kivennäisien kanssa. Sitten viides näyte on ollut tornisäilörehua, kevät satoa ykköstä. Siellä on kuiva-aine ollut aika lailla kohillaan. Hyvä 323. D-arvo 700, eli nyt tässä se on heittänyt sen punaiselle ihan vaan sen takia, kun se nyt sattuu, että se on mennyt ylite sitten tuosta. Mutta sinällänsä tämä on vielä ihan hyvällä tasolla. 140 raakavalkuainen, ok, energia 11 ja 2. Kaikin puolin vaikuttaisi niin kuin, että on hyvää rehua ja laatuarvosanakin on kiitettävä, eli säilönnällinen laatu on kunnossa. Kunnossa sitten täällä, että ainoa, että fosfori on ollut hiukan matala, mutta tästäkään ei ole otettu sitten sitä laajaa kivennäisanalyysiä, eli täältä jää sitten näitä puuttumaan näitä tietoja, eli niitä sitten ne menee taulukkoarvoilla sitten siellä meilläkin laskennassa. Mutta muuten niin kuin hyvää rehua, tällä pitäisi kyllä mun mielestä maitoa kyllä tulla. Sitten on tämä viimeinen, tämä on syyssato, eli kolmas satoa. Ja täällähän nyt tämä on ollut todella kuivaa, 474. Ja monestihan tämä kolmossato tahtoo olla muutenkin sitten, että yleensä siellä on korkea D-arvo. Sitten yleensä on kuidut on matalat, että tässä on nyt ihmeenkin hyvällä tasolla. Sekä kuitu että sulamaton kuitu. Ja tosiaan energiakin on korkea. Että täällä nyt ainoa se, että PVT menee nyt vähän reilustikin miinukselle sitten. Tietysti raaka valkuainenkin on ollut matala. Eli tässä varmaan nyt niin kuin lannoituksessa olisi sitten tekemistä, mutta tämä vain kaipaisi kaveriksi sitten hieman valkuaispitoisempaa täydennysrehua, että saadaan sitten se sekä se pötsin valkuaistase sinne nollaan ja vähän paremman puolelle ja toisaalta sitten tämä vähintään sinne 130-140 nostettua. Tietysti riippuen siitä, kenelle tätä nyt sitten syötetään tätä rehua. Siitähän se on sitten kiinni. Ainoa mikä täällä oli, niin tietysti täällä on sokeri ollut aivan hurjan korkea, yli 200. Että tietysti tässäkin sitten täytyy ottaa huomioon sitten, meillä lasketaan ne tosiaan ne solun sisällys hiilihydraatit, joilla seurataan sitä asiaa, niin sinne otetaan tosiaan tämä sokeri. Tavallaan nämä vesiliukoiset hiilihydraatit tulee sinne mukaan, mitä lasketaan. Ja ylipäätänsä niin kuin koko ruokinnan taso ei saisi nousta yli 400. Että tässä varmasti riippuen niistä täydennysrehuista, niin saattaisi tulla sitten sen kanssa ongelmia. Mutta
mutta muutoin niin kuin ok tasolla. Ainoa, että pH on ollut aika hiukkasenkin korkea, ja tässähän ei ole laatuarvosanaa ollenkaan, ja se johtuu siitä, kun tämä on niin kuivaa. Eli sille ei ole pystytty laskemaan sitä. Että todennäköisesti niin kuin tuon pH:n kautta, eli siinä on liian vähän sen sitä säilöntäainetta silloin mennyt, niin tämän säilyvyyden kanssa saattaa tietysti tulla sitten ongelma, että se homehtuminen ja tietysti se jälkilämpeneminen sitten omalta osaltaan. Toki tornissa muuten ollaan aika tiiviisti yleensä, että siitä ei yleensä ole kiinni. Mutta tästä ei ollut otettu minkäännäköisiä kivennäisiä tosiaan. Että se on nyt aivan täysin arvotus sitten, että minkälainen tuo on kivennäissisällöltänsä tuo rehu. Mutta tämä oli varmaan nyt tämmöinen hyvin pikainen läpikäynti. Toivottavasti pysyttä edes hieman mukana, missä menin. Ja tietysti se, että jokainen rehu on niin kuin aina oma yksilönsä ja sen mukaan sitten sitä ruokintaa viilataan suuntaan tai toiseen, mutta lähinnä kai tässä niin kuin se pointti on, että ottakaa niitä näytteitä. Ei mennä millään mututuntumalla, koska kuten näkyy, niin vaihtelua on rehuissa ja paljon. Niin sen takia ne näytteet on hyvin tärkeässä osassa sitten tässä. Mutta tässä nyt oli tämä minun osuus nyt tästä. Mentiin ehkä vähän haipakkaa, mutta ei se mitään varmaan haitannut. Joo, kiitoksia. Kiitoksia Heidille. Siellähän oli ihan mielenkiintoisia analyysituloksia, ja tuossa tosiaan niistä voidaan nähdä, että aika vaihtelevia, aika erilaisia. Kyllä, joo. Joo. No tuommoiset matalat kivennäispitoisuudet, niin jos niitä nyt siellä ei korjailla, niin kuinka hyvin ne siellä rupeaa tai kuinka nopeasti siellä käytännön elämässä näkymään? No kyllähän se ehkä ensimmäisenä se näkyy juuri siinä hedelmällisyydessä, että se on ehkä se nopein, missä se näkyy. Mutta toki sitten, että esimerkiksi se magnesium vaikuttaa kaikkiin aineenvaihdunnallisiin juttuihin siellä. Että jos siellä rupeaa niitä pikkuongelmia alussa ole, että on niitä utaretulehuksia ja tosiaan hedelmällisyys, että ei saa jää tiineeksi elukoita, niin kyllä mä nyt ensimmäisenä nämä kivennäiset selvittäisin sieltä, että se on kumminkin helppo korjata sinne lisää. Joo, kyllä, silloin kun tiedetään, mistä sitä puutetta on. No mikäs meillä, ihan jos ajatellaan vaikka meidän maakunnallisesti, niin otetaanko meillä riittävästi säilyrehunäytteitä, jos jatketteko te tekemään hyviä suunnitelmia? Vaihtelua on siinäkin, eli parhaimmathan ottaa, hyvä, ettei joka viikkokin lähes tulkoon niitä näytteitä, mutta niin sitten on niitä, jotka ei ota näytteitä ollenkaan. Ja niin kuin sanoinkin siinä yhdessä välissä, niin minä en tee ruokintasuunnitelmaa, jos ei mulla ole sitä näytetietoa siitä rehusta. Taulukkoarvoilla on ihan turha laskea sitten yhtään mitään, että suuntaa antavaa, mutta todennäköisesti mehtään menee. Joo, kyllä varmasti. Ja sitten jos ajatellaan vielä esimerkiksi paalirehuja, niin se jo kuivannepitoisuuden vaihtelutkin on aikamoisia. Kyllä. Ja jo itsessään jo haastava, vaikka analyysejäkin ottaa, niin kyllähän se aika vaikea on. Joo, ja varsinkin niin jos puhutaan niin esimerkiksi aperuokinnasta, jossa kuiva-aineella on aika iso merkitys kuitenkin sitten siellä, niin ylipäätään se, että jo vähän niin harjaannuttaisi sitä omaa silmää siinä, että osaa hakea sen oikean kuiva-ainepitoisuuden sinne, että meneekö sinne päinkään, mitä on ajatellut, niin tarkistusnäytteitä kannattaa ottaa. Ja kuitenkin meijerit aika hyvin sponsoroi näitä perusnäytteitä, niin kannattaa kyllä hyödyntää se, että se on, jos joku rahan arvosta hommaa selittää. Joo. Ja kun kuitenkin nurmirehu ja säilörehu on se perusta, puhutaan maidon tuotannossa tai naudanlihan tuotannosta, niin se kuitenkin on se ykkösasia, se hyvälaatuinen säilörehu ja se, että me tiedetään se, että se on se ruokinnan perusta, niin kyllä varmasti siihen kannattaa satsata. Sillä se tulos tehdään, sillä hyvällä säilöllä. Joo, mutta kiitoksia Heidi sinulle, ja näyttää, että chatti on ollut siellä on ollut hiljaisuus, siellä on kuunneltu varmaan, ja nyt on hyvä sitten vähän kaivella vaikka niitä omia säilörehuanalyysejä sieltä mapista, ja vähän sitten ruveta tekemään tuoreeltaan taas tulkintaa, että onko siellä ruokinnassa nyt sitten, siellä joku on kirjoittelemassa.
Joo, kyllä tulee löytymään, että ihan ei varmaan aivan muutaman päivän sisällä, mutta suhteellisen pian, eli tulee sinne oman autohankkeen YouTube-kanavalle. Siellä on jo suurin osa, taitaa olla jopa kaikkikin tähän asti pidetyt päiväkahvitilaisuudet, niin löytyy sieltä oman autohankkeen YouTube-kanavalta. Tämäkin tulee varmaan pienellä viiveellä, mutta pyritään mahdollisimman nopeasti laittamaan tallenne sinne, niin on sitten katsottavissa myöhemminkin. Mutta sitten seuraavaksi tuolla on tuommoinen oman auton päiväkahveista anna meille palautetta, eli sekä tässä suorassa lähetyksessä nyt, että myöskin siellä tallenteessa, niin siellä on tuo klikkaa tästä, niin aukeaa pieni palautelomake, ja sinne voi antaa tuota terveisiä ja heittää vaikka ehdotuksia, että minkälaisia aiheita sitten jatkossa me voisimme pitää. Nyt oman autohankkeella seuraavaa päiväkahvia ei ole vielä sovittuna, mutta sen verran vinkkinä tuohon ensi viikolle ihan tämmöistä hankeyhteistyötä. Tässä Keski-Pohjanmaalla on Ajantasalla-hanke, KP-edun hallinnoima tämmöinen tiedonvälityshanke, ja siellä on tulossa täydentävien ehtojen ja eläinten hyvinvointikorvauksen webinaari ensi viikon torstaina 22.3. kello 10-11. Eli lähinnä eläinten hyvinvointikorvaukseen liittyviä ja asioita, ja siellä on ylitarkastaja Päivi Hiltunen ja tarkastaja Kristina Vallivuo Pohjanmaan ELY-keskuksesta paikalla, eli vähän tuonne tukipolitiikan maisemiin. Tämän linkki löytyy sitten tuolta Ajantasala-hankkeen kautta, eli ei ole oman autohankkeen webinaari, mutta Ajantasala-hankkeen sivuilta löytyy kyllä sitten samalla tavalla Adobe Connectilla webinaari järjestetään. Et siihen voi ensi viikolla osallistua. Me taas tiedotetaan siellä omilla kotisivuilla sitten seuraavia, kun saa sovittua seuraavia webinaariaiheita. Ja tämä ehkä tänä päivänä tästä. Me kiitämme täältä Kannuksesta ja oikein hyviä hiihtokelejä, aurinkoisia kevätpäiviä. Ja ahaa, vielä Noora taitaa meille heittää sieltä jonkun näköisen. Vai luopuiko kuitenkin? Teksti, niin eipä karata ihan vielä. Okei, kiitos. Kiitos luennosta. Joo, eli kaiken mukavia kevätpäiviä ja pitäkää huolta toisistanne. Hei hei. Kiitos ja heippa.